MM-häijyt tasapainon testiuittoa. Meillä on vähän pieni tää uittoallas tässä, mutta koitetaan saada vähän tästä näkymään siitä uinnista, että tää todella pelaa tää tasapaino. Näin terävillä nykäyksillä se palaa kyllä nätisti. No nyt menee jo yli tää allas on niin pieni, että noin se palaa hyvin sieltä. Noin kääntyy hyvin, palaa. Noin hyvin toimii. Joo, hyvin kääntyy. Noin. Palaa sieltä. Noin. Myös tommosella vähän terävällä pienellä nykäyksellä niin tekee paluuliikkeen. Noin. Hyvin. Hyvin näkyy siinä. Noin. Terävillä nykäyksillä tekee paluun. Hyvin toimii. MM-häijy. Ja tää malli oli The Redhead. Näyttää aika hyvältä tuolla vedessä toi väritys kanssa. MM-häijy.